No niin, morjesta. Ja nyt tuli tosiaan hommattua seuraava litiumakku ja elektrotorilta. Todella snadi. Vielä 3 kiloa on paino. Paino ja tämä tullaan pyörittämään sitten kaikuluotaimia. Mulla on joku toisessa yksi anturi, toinen on pelkkä näyttö. Eli viime vuonna mulla oli 40 amperin lyijyakku, jolla pärjäs 2 päivää, niin tällä mennään taas vähintään samaa, mutta oikeasti se tuplaantuu sitten, että näppärä, ja siihen on sitten oma kotelo, mikä kiinnitetään tuonne keskipenkin alle seinään, niin kuin tuo toinenkin litiumi on. Mutta tämä litiumi tullaan olemaan näitä tulevaisuuden akkuja venekäytössäkin, ja painoa saa todella rutkasti pois sitten siltä venneestä ja muuten. Tässä on hyvä teksti tästä litiumakusta. Eli mikä on litiumakku ja lyijyakun ero, niin minäpäs luen tästä. Lyijy- ja litiumakun ero tulee siitä, että lyijyakkua voi purkaa noin 35%. AGM-akku on 50%, ja sitten litiumia niin 95-97% nimellistehosta. Ero johtuu monesta asiasta, esimerkiksi litiumin energiatiheys on lyijyä parempi. Litium-akku pitää jännitekäyrän suorana, kun lyijyakun jännite putoaa akun tyhjentyessä. Lyijyakut eivät kestä kovin hyvin syvää purkkausta. Että siinä on niinku suurimpia niitä lyijyakuja ja litiumieroja. Ja ei sinne mitään, laitella akku tuossa, laitella pyörätettä akku paikalle ja näin. Sitten alkaisi olla niinku sähköpuoli ja akkupuoli kunnossa. Että ei tarvi ennen niistä murehtia. Ja todennäköisesti en tule ennen käyttämään ikinä mitään muita kuin litiumakkuja itsekään. No niin, nythän ne on litiumit paikallaan. Siellä on keulakone ja siellä on kaikuakku. Ja ne on nyt tukevasti kiinni, että tieltä ei nimittäin akut lähde lentoon. Että ne on hyvä laittaa jämäkästi, niin ne ei valtoa mennään tiellä pyöri sitten. Ei siinä mitään tosiaan, niin kiitos Elektrotorille kaikesta avusta ja Kiuruveden Lamtexille. Lamtex teki nuo kotelot mulle ja näin poispäin, että nyt on veneen sähköpuoli kunnossa ja Elektrotorilta kannattaa kysyä sitten neuvoja ja akkuja, jos on kiinnostunut litiumakuuta laittamaan venneeseen, niin sieltä saa kyllä avut ja neuvot, että mitenkä homma toimii. Mutta eipä tässä tämän kummasempia enää, odotellaanpa, että päästään kalalle ja sitten käytännössä testaamaan vehkeitä. Mutta ei mitään, ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.